Läsnäolo lisää tutkitusti onnellisuutta. Eli mitä enemmän te olette läsnä ja mitä vähemmän te murehditte jostain menneestä tai olette ahdistuneet jostain tulevasta, niin sitä onnellisempi te olette. Tällä kurssilla mä annan teille työkalut. Saatte tekniikoita ja ajatuksia herättävää materiaalia, millä te saatte teidän elämästä entistä läsnä olevampaa. Ja tämä läsnäolo tulee vaikuttaa teidän ja teidän läheisten elämään perustavanlaatuisesti. Mä oon yli 10 vuoden ajan opiskellut meditaatioa Suomessa ja ulkomailla, ja nyt mä haluan antaa nämä työkalut teidän käyttöön. Jo parissa viikossa te tuutte saamaan merkittävää hyötyä teidän elämään, mutta tämä kurssi ei ole pelkästään parin viikon kurssi, vaan tässä riittää teille vuosiksi eteenpäin pureskeltavaa ja kehitettävää. Tämä kurssi auttaa teitä parantamaan teidän läsnäoloa ja rauhaa teidän arjessa, mutta se myös auttaa lisäämään teidän suorituskykyä henkisesti. Tämä kurssi ei ole millään tavalla sidottu mihinkään uskontoihin eikä muutenkaan uskomuksiin, vaan mindfulnessilla ja tietoisen läsnäololla on tosi vahva tieteellinen tutkimusnäyttö, että se oikeasti toimii. Se parantaa meidän henkistä hyvinvointia ja meidän suorituskykyä. Et jo muutamassa viikossa, jos harjoittelee säännöllisesti, joka päivä meditoi edes vähän, niin alkaa huomaa niitä vaikutuksia. 8 viikon kohdalla tutkimusten mukaan se hyöty on jo merkittävä. Ja sitten kun jaksaa vielä siitä jatkaa pidemmälle, niin sen jälkeen elämä alkaa muuttua aika perustavanlaatuisesti rauhallisemmaksi, läsnä olevammaksi ja onnellisemmaksi. Kun me ollaan läsnä tietoisesti minuutteja, ehkä 10 minuutteja kerrallaan, vähintään kerran päivässä, se alkaa muokkaamaan meidän ajatusmaailmaa, mutta se myös muokkaa meidän aivoja. Se, että me toimitaan näin, niin se lisää meidän aivojen aktiivisuutta tietyillä alueilla, erityisesti tässä etuotsalohkossa, jonka tehtävä on tunteiden säätely. Silloin kun me harjoitellaan tietoista läsnäoloa, me lisätään aktiivisuutta ja me lisätään meidän aivojen neuroyhteyksiä siinä osassa, mikä tukee onnellisuutta. Eli kun me harjoitellaan, niin käytännössä vähän samalla lailla kuin me salilla treenataan, meidän lihas kasvaa, niin silloin meidän onnellisuuslihas meidän päässä kasvaa. Meidän nykypäiväinen moderni elämä on todella kiireistä ja keskittyminen on vaikeaa monistakin syistä. Meillä on meidän kännykät koko ajan meidän taskussa, mistä tulee viestejä, ilmoituksia ja me ollaan tavoitettavissa oikeastaan koko ajan. Ja se on tosi raskasta meidän aivoille, jotka on edelleenkin aika kivikautiset niin kuin fysiologialtaan ja psykologialtaan. Senkin takia se, että antaa niille mahdollisuuden päivittäin hetken aikaa levätä nykyhetkessä ilman sitä jatkuvaa tietotulvaa, niin antaa niille mahdollisuuden palautua ja myöskin kehittyä. Mun oma kokemus, kun mä oon harjoittanut meditaatioa reilusti yli 10 vuoden ajan, niin on se, että mä ajattelen, että meditaation harjoittaminen on suurin lahja, minkä voi itselle antaa. Se on erittäin suuri hyvinvoinnin ja myötätunnon teko itseä kohtaan. Se, että sä oot täällä kurssilla ja katsot tätä videoa nyt, on merkki siitä, että sä oikeasti haluat itsellesi hyvää ja sä oot valmis antamaan itsellesi tämän lahjan. Joten kiitä ittees siitä, mutta sä selvästi haluat kehittää läsnäolon taitoa ja meditoinnin taitoa sun elämässä ja se on suuri asia. Ainoa varoituksen sana, teidän elämä ei tämän kurssin jälkeen välttämättä enää koskaan tule olemaan sama.